Tahti. Pitää hiljentää tahti. En ole vielä lopettamassa näitä YouTube-jupparivideoita, jotka voisi nimetä vaikka YouTube-robot-videoiksi, juppari-robotti-videoiksi. Tahtini on ollut liikaa 100-vuotiaalle ukolle. Huomasin sen elokuun ensimmäisenä yönä. Ja se koko eilinen paskapäivä. Terveisiä Tikkurilan terveysasemalle, Peijaksen sairaalan lääkärille ja hänen apurilleen, jotka olivat yksi yhteen. Thank you, thank you, thank you. Okei. Tässä vähän vihiä Timon elokuun ensimmäisen yön ja tämän tuhman sanan päivän. Näin. YouTube robot, juppari robot, stop now.